ehkä asia on hieman ylimitoitettu, mutta toisaalta me olemme ajatelleet, että asian käsittely ja ratkaisu ei kuulu valtiovarainministeriön etupiiriin. Tähän suorastaan vaativat valtiosääntöuudistusta ja se on törkeä. Oletko muuten nähnyt Pekkaa? Olen. Anteeksi. Se lähti. Joo, minnekään se nyt yhtäkkiä sanoo. Kahville. Ai jaha, kiitoksia. Mennään mekin kahvioon. Etkökään mene. Anteeksi! Ei se ole kahviosa. Juurihan te äsken sanoitte. Että... Niin sanoinkin. Se meni Sirkan luo, kun se on leiponut nisuva. Kesken täysistun. Mitenkä se nyt sinne? Autola. Nyt näyttää siltä, että te ette saa ainoa ryhmää ajassa niin kasaan. Saapine. Mit kuinka? Asian pitää ensimmäinen valiokuntakäsittely ja siihen menee ainakin vuosi. Ja teiltä menee 2 vuotta ennen kuin saatte tuon lampun kuntoon. Eikä mene. Eikä tämä lamppu kuulu edes käsiteltävien juttujen listallekaan. Ja, mitä siis piti? Piti ehdottaa tuolle Lassille, että ostama salamin makkarat ja karkaama 2 lakkiin. Makkaama 1 viikon uuninpankolla mulukkusilla ja välillä juosta retkotama hippasilla.